Juttu päin. Tänne. Noniin, nyt tuosta kuulin tuolla pessu, kun meni vähän pienen. Niin, tällä. Ei. Se kuvaa taivaaseen. Se kuvaa taivaasta. Voi pas. Sori. Sori katsojat, oli pakko nähdä tuo. No nyt ei tule toista kertaa tavatamaan. Tai en minä tiedä. No jokohan nyt kuvas kun minä. Jokohan nyt kuvaa. Niinpä. Kenestä tulee tekemään? Ui, ui. Ei oo sitten ihan suositeltu koppia näitä. Mä yritän keulia. Älä liian paksuutta puhuta. Ui vitsi! Oi tuu koulu. Sori katsojat. Pahoja peilejä tulossa. Taas 2005 per. Miksi nyt ei voi mennä käsijarru pohja? Oi! Mulla ei päässyt videolla. Ois ollut aika siistiä, jos ois päässyt videolla. YouTubeen olisi varmaan mennyt. Okei. Nää olisi aika pahoja peliä. Joo, en kyllä. Katon. Jos jotkut Ai. käy vaan. On Ihan kivoja. Peilejä. hyvä. Yritän olla kivoja. Ui. Hyvin siellä kuulee ääntä. Ai. Tästä tulee ihan Hirveesti. täällä tulee. Niin, nyt se. Nyt se kutoo paremmin. Nyt se kutoo. Sori! Noin. Sori jos tää heiluu. Vähän täällä tuulee. Oh. Oli minunkin lähtö. Ai. Jätti Järven parhaat. Ai sori jos tää heiluu paljon. Tuulee ihan siis vitusti. Tää kirofit. Ei haittaa. Kun voi uudenlaistaa. Hyvä. Minä näytän miten pitää pitää. Oi. Onnistuu. Shoe baby. Shoe baby. Super. Joo, me lopetellaan nyt. Ei tää lopetella. En. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte ajatella käsiä. Sanokaa lisää, jos haluatte polkupyörällä ajeluja. Katsotaanko puhelin kätten? Se kuvaa mua, kun se kuvaa tuossa. No sitten viimeiset tältä päivältä. Me kuvaa tuohon. Tää hirveä
Siinä on ajaa ilman käsiä. Oi! Oi! Siinä on ajaa ilman käsiä ja auto! No niin, Daniel! No ihan mitä vaan. Niin. Kattokaa nyt. Se ajoi ilman jalkajää. Niin kuin näet. Joo, pitäisiköhän lopetella ihan tässä. Jos olet tulee yhden, niin tää yhden. Ootko? Ajaa yhdellä jalalla. Kattokaa nyt ei osu. Ouch! Nonni. Mä vedän tässä yhden tempun. Joo, katsokaa, että tää vedetään liemälle. Ottakaas, mä teen vähän tässä parkour-video. Se on vähän parkouriakin. Nyt me taidetaan lopetella tässä. Ei, kun tähän vielä yksi parkkour. Ei, kun mä parkkouran. Nyt otatte sitä videoa. Joo, ja sitten vielä yhdet parkkourit, niin. Sitten me saamme. Niin saat. Mitä? On. Ihan aidosti on tukkien päällä, voin vaikka todistaa. Voin vaikka todistaa, että ollaan ihan aidosti tukki näitten päällä. Annapas se. Näette. Tässä me on istuttaan tukkien päällä. Me istut tähän. Ui paska. No niin. Se on siellä, se on tukin päällä. Oliko? Joo, me lopetellaan tässä 9 minuutin kohdalla. Monta minuuttia on? 8 vielä. Ei kun 8 on mennyt. No niin, näet. Tukki. Askel, askel. Askel, askel, askel. Askel, askel. Askel, askel, askel. Askel, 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 askel. No joo. Nyt taas meikällä. Ei kun... Ei. 9 minuuttia. 9 minuuttia ja 40 sekuntia. Joo. Joo, me ollaan siis ihan hulluja. Näiden tukkien päällä ei saisi olla. Ootakas minä näytän teille mitenkä korkealla. Oota. Ja me ollaan noin korkealla. Meikätkin vähän kumpaa. Kattokaa. Tässä on tommoista ällöjutskaa. Niin, katsokaa mitä. Tutteeka. Ollaan ihan tässä. Niinku tuossa. Alas, alas, alas. Auto tulee. Mitä? Auto tulee. Mitä jos on? Mitä se oli? Kom. Kom fast! No niin. Sitten vähän parkkouria. Ei, nyt me ollaan näin korkealla. No niin. Minäpä näytän miten korkealla me oltiin. Oltiin jotain Niin, tuolla ihan tuolla. ylhäällä.
Niin kun näet, täältä asti pitää kuvata. Noin korkealla. No, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Muistakaa tykätä ja tilata. No voi että. Sori! Me tehdään toinen uudestaan. Muistakaa tilata ja tykätä ja kommentoikaa ja hei. Se on nyt sitten more! moro! Moi!